sate rankkaa, hämähäkin se veipi. Aurinko armas, kuiva sateen. Se on. Kamera, käy. Riturouva, saanko pyytää pientä palvelusta? Minä tarvitsen itsestäni edullisen valokuvan. Aion nimittäin pyrkiä töihin. Niin, totta se juuri on. Minä aion pyrkiä Riihimäen pizzerian ensimmäiseksi ja viimeiseksi historian ala- sekä yläosattomaksi tarjoilijattareksi. Ottakaa kamera, se on helppo kuva. Minä tälläydyn. Minä soitan. Harmonikkaa. Ihmiset on kauhuissaan. No niin. Ja minä otan hieman ikävämmän ilmeen. Mikä pentele? Mitä täällä taas tapahtuu? Loiro. Loiro. On se loiro. Eihän se Uunoa nyt näyttele. Ei ole Uuno nyt. Ja tänä iltana haahuu, nimittäin kesä on ohitse kohtapuoliin ja on aika ruveta todellakin masentumaan. Olkaa hyvä ja poistukaa ystävät, etteivät ihmiset masennu aivan liikaa. Vitsihän tämä oli tietenkin omiaan. Ja niin todellakin, syksyn pimeät synkät illat kohta alkavat. Ja silloin tullaan kaipaamaan todellakin herran 47 ruutuun. Minäkin kaipaan, mutta olen onneksi ottanut itseäni videolle jo aika kosolti. Älä tuupi, helvetti, hevonen. Älä levisti! No! Se on Matti Vire. Joo, se on sitten 1674 ollut siinä, se laitettiin pystyyn yhdelle jalalle, alun perin 2 jalalle, mutta siinä huomattiin semmonen virhe, että se ei oikein 2 jalalla pysy, se pitää olla yhdellä jalalla, koska mäkihyppäillä tahtoo olla aina 1 jalan tekniikka. Nyt kun on V-tyyli tullut, niin jälkeenpäin sitä ravoitettiin 10 senttiä enemmän tuon haarukkaa, kun V-tyyli tuli muotiin. Nyt se on. Matti Nykäsen, se on alun perin Jeesuksesta haettu tuo itse asento, miten se näin on, niin se on Jeesuksen luoma asento. Se on ihan mukava. Mitä sinä tekit siinä? Mukava laitettu. Ja se on jälkeenpäin munat on liimattu sille paikan päälle. Se huomaat, että kun puuttuu, sehän on luonnollinen asia, eihän sitä pidä hävetä. Ei pidä hävetä semmoista, se on ihan patsas kuin patsas. Ja tämä on Tyroksesta alun perin tehty. Se oli Tyroksesta kauan aikaa. Oli. Siinä oli Tyroksi pohja, mutta se saatiin sitten tämmöisellä pintamuovilla saatiin vähän kovemmaksi. Ja 47köhän se oli, siihen pantiin parta sitten. Sehän Jeesus ajettiin parta, ajettiin pois se parta sille ja se tuntui, että se jää ensin raakaamatta, mutta se kävi kunnanmiehet sitten laittamassa. Laittamassa se parra siihen paikalleen. Se on, painaa 58 kiloa tuo. Pitäisi suhtautua taiteeseen semmosena kuin se on. Ja seuraavaksi täältä. Niin, siinä olisi ollut jotain muuta vaihtoehtoa vai? Ei, en mä ainakaan näe tässä. Päivää! Päivää taas. Tuleekos minä sitten viikon kuluttua? Joo, ihan hetki. Joo. No. Marinaadi-osastolle, saanko? Joo. Joo, niitä lettuja, mistä mä eilen soitin. Onko tuttu ääni? Joo, ketä sinne tulee? Ketä tuli, joo. Ai jaa. Ei, mutta niin lettujen väliin. Älä! Ketä sinne tulee? Niin, että tulenko minä Ota vähän, hetkinen vaan siellä. Viikon kuluttua hakemaan vai 2 viikon? Vai onko tämä nyt jo korjattu? On se. Ethän sä oo perkele koskenutkaan siihen rakkeneeseen. On. Kuule akka, älä soimaan, me ollaan paiskittu hurjast hommia. Mäkin nyt teen 2 hommaa. Ja tää tässä, tää on se pääkonstruktori. Paina jotain nappulaa nyt.
Paina jotain nappulaa. Katsotaas mikä siinä on. Sehän vallan Justiinsa! Niin! Toimii! Ketäs ne tulee? Kiitos paljon. Joo, on hyvä. Älä. Kassan kautta 6 tonnia. Joo, Se hyvä. 6 tonnia. Kassa. 6 tonnia. Niinkö? On se mukavaa. Hei, se on tämä lippuautomaatti on 1711 pantu pystyyn ja se on periaatteessa Tsaari-Venäjän aikahan oli jo lippuautomaattia. Voi ei. 300 metrin tiellä ja 300 metrin väleissä ja sitten mulla on paremmat paperit kotona olemassa toimesta vehkeestä. Kelle? Hänelle rahaa, niinkö? Joo, ei paljon. Että hän innostuu vaan. Ei se siitä Näitä oli innosta. Tsaari-Venäjän aikanakin jo. Ethän sä sille on rahaa lykännyt. Matti Minä oon Nykänenkin lykännyt on sille lähtenyt niin paljon täältä. rahaa, että se Jos vaan... olis, niin lykkäisin. Me ei ikinä päästä tosta. On näitä olemassa paljon. Älä mun kimppuun käy. Älä mua väkivallalla uhkaa! Joo, se on paha asia Mene väkivalta. sinä sitä. Mitä sinä siinä tuijottelet, saatana perverssi? Lähetään Joo, pois. Rouva. Lakki, jää. Kuinka paljon se on? 1716. Se oli silloin se pystyyn pantiin tuo sama vehme. Irti. Niitä on 300 metrin välein olemassa. Äläkä sinä revi minua. Minä kyllä revin, jos revisit tää! Rouva. Älkääkä te minua katselko tuolla tavalla! Hyi saatana! Mitähän täällä on? Ollappa haitari, niin soittasin. Istu siihen. Jaa, hassua. Tommonen mentaliteetti vääränsä, että mun pitäis istahtaansa. Voitais keksiä jotakin kivaa tekemistä. Miten ois ulkoiluttaminen tai En mä jaksa kävellä. et jaksa kävellänsä. Jaha, eikä oo oikein näköjään mitään tarjottavaakaan eikä mitään. Natinkia pukkaa niin rapsutettava. Sehän on aina hauskaa, kun hän rapsittaa. Ei enää. Ja eihän minä oo koskaan navaalle mennyt. Semmosia tarvitsee kuvitellansa. Kuule, No. semmonen ajatus päläkähti päätä, miten ois matsi kompuutteri Alright. lentipalloa. Jeps. Antaako paukkuansa? Eikö minä aloitan? Jaha. No niin, losa. Taas. Mukavasti. Ja siellä! Haha. Mitäs? Kato, Tello tuli, että tupsahti eikä itkeäkään väännä. Justiinsa tässä mä olen, morjestansa vaan. Hoistansa. Mä tulin ilmoittamaan, että mä oon tehnyt nyt jotakin semmoista erikoissuomalaista ruokaa. Mä otin yhteyttä Maraan ja Eevaan ja Eeva antoi mulle hyvää reseptinsä. Sentin, jahas. Se on Karjalan paistittensa vallansa. Oi nauhian mahoto paikkansa. Niin. Kuule joo, tulikin mieleen. Tuletteko te syömänsä? Kyllä me kohta tulla. No. Mussukka se on kuitenkin. Kato, kaikesta kato. Huolimatta. Kato, vanha rupee lämpeneen pikkuhiljaa. Kyllä sitä Joo. pitää aina välillä muistaa omaa Tellua, sulla on kuitenkin tänä vuonna synttäritkin. Tykkäät? Tykkää. Sulla No on niin. joka vuosi ollut synttärit sitä asti, kun ollaan seuruusteltunsa. Lörpöttely siksi, että pannu on kuumaa. Jahas. Tulkaa tänne rasvat kiehuu. Joo, kun veitään tää peli loppuu, mutta kuule, sitä ennen Maraalle pitäisi vie joku varalle. Tää oli runo. Pitäisikö mun kirjoittaa Maraalle runo tänne muistiin pelin välissä? Arvoisa Mara, miten on kotivaraa? Jos tullaan Tellun kanssa käymään ja mopsi otetaan mukaan, niin ethän tartu tukkaan. Hän lähetetään pikasähkeenä, se on hyvä resistentti tää Maransa. Ja nyt pelaamaan. Jaha, jää. Jos te tahdoo oikein kunnolla, niin mä voin laittaa kyllä oikein turkulaisia munkeen jälkiruuaksi. Kyllä se vaan passaa. Niin sokerilla. Sokerilla virutettui. Valla. Joo. Miten se on? On se kuulema, joo. Meitä vaan matsi loppu, me tullaan justiinsansa. Kauankin tää kestää? 2-3 tuntia. Oi jumalauta. Mä menen keittiöön. Painu vaan keittiösti. Ja sieltä se taas napsahti. Eikö sä? 2-0 sun vuoro. Joo, ja verkon yli veto. Osuuko verkkoonsa? Niin, se on eduskuntatalo. Se on eduskuntatalo ja se on rakennettu vuonna... Se on rakennettu vuonna... Älä sinä käy siinä, anna mennä. Ja
Ihan rauhassa. Piirtämisestä, suunnittelusta ja sitten joissain jutuissa nimenomaan siitä tekemisestä. Ja siitä, että on ihan tavallinen kangas ja sitten kun sitä voi käsitellä, niin miten se muuttuu ja miten se tekee sen illuusion, että se muuttuu kuninkaiden vaatteeksi tai se muuttuu ihan toiseksi materiaaliksi. Joskus tulee joinain päivinä sellainen, että tänään mä pystyn kaikkeen. Niin jos se on oikein hyvä juttu, mistä oikein innostaa, jos on hirveän hyvä musiikki ja kaikki sellainen, niin sitten tulee niinku sellainen, että no nyt voi tehdä ihan mitä tahansa. Vahvalla ammattitaidolla tehdään myös hieno ja täyteläinen juhlamokka. Tietysti Paulikin. Uudet Spar-marketit tarjoavat. Ronninghon vadelma ja mansikkahillo. 14,90. Marlin appelsiini täysmehu. 3 litraa kympillä. Spar-marketit. Kellogg's Cornflakes esittelee Cornelius Kukon. Mikään ei saa sinua liikkeelle aamuisin niin kuin Kellogg's Cornflakes. Osa kunnon aamiaista. Kotimaista laatua. Nanson poolot lapsille 69 markkaa. Miehille ja naisille 89 markkaa. Tule ja hae omasi. Tallinkin sadonkorjuuristeilyt. Tämän risteilyn olet ansainnut. Tallinkin sadonkorjuuristeilyt alkaen vain 115 markkaa. Hintaan sisältyy illallinen juomineen ja aamiainen. Tallinkin sadonkorjuuristeilyt alkaen vain 115 markkaa. Piknik, piknik, kahvipiknik. Au! Ai. Kahvipiknikin vastapaistettu paahtopaistipatonkki on niin herkullinen, ettei siitä malttaisi millään luopua. Ai. Kiitos. Ai, piknik, piknik, kahvipiknik. Miten päästä nauttimaan kupittaan pitopöydästä? No ekaks mennään sinne varmaan junalla. Ei suinkaan. Ostetaan Säästäristä kupittaa lenkki 6,90 ja nautitaan eloleivän kerran 40. Tule Säästäriin. C-miettirut huomenna. Valion Edam leipäjuusto kokonaisena tai puolikkaana 29,90 kilo. Vaasan jälkiuunileipä ja pyöreät pahdot 4,95 sekä Chiquita banaani 4,95 kilo. Rajoituksetta, ei jälleenmyyjille. Citymarketit ja CM-tavaratalot. Älkää minua tuijottako. Tuolta se tulee. Kato, Tore. Ciao, kato, nimetön istuu täällä eikä sano mitään. No ei. Ciao, morjes baby, ciao ja vielä morjes baby päälle. Onks sulla vaihtaa 2 moroa yhteen, ciao? No aina mulla sen verran vaihtelua. Hyvä. Sovitaan se käytäntöpuoli joskus toista. Joo. Mulla on yksi pyyntö sulle. Mä heitän tähän tämmösen kevennyksen alkuun. Please me, niin kuin Beatles sanoo. Jeesaat sä kato frendiä vähän. Totta kai. Paljon sä tarvit? En mä tarvi kato fyrkkaa. Kato, mäkin rupee reagoimaan jo, niin mä oon sekasin. Mulla on nimittäin tulos erittäin traaginen ja koskettava, suorastaan riipaiseva ja syväluotaava tarina. Aha. Elävästä elämästä. Voi olla, että teikäläinen tulee heittämään, kato, vesinaurut tähän päälle. Ai jaa. Eiks ollut aika hyvin sanottu? Oli. Nimittäin sä voit ruveta spiidaamaan, eli vollottamaan, eli kollottamaan, eli poraamaan, eli lopultakin itkemään. Niin? Mitäs sä tähän sanot?
No kyllä, mä voin kunnossa jos... Hyvä. Ja mä en kato, kun mä on niin herkkä, kato siis mä on niin herkkä, että kato, mä en kestä katsoa, kun jätkä itkee. No, ei. Mun täytyy mennä tosi kauas, tiedät, sä tsekkaa toi sun reaktio. Selvä. Mä aion lähteä kato biliculturaamaan, eli polkemaan johonkin kaupunkiin päin. Todennäköisesti mä en tiedä edes vielä tässä vaiheessa, mikä kaupunki se on, mutta Turku se on 47 kilometrin päässä, mihin mä meen. Mä pysäytän bilikan sinne, vaan puhelimella pirauttaan teikäläisellä ja kuuntelen, että miten se reaktio oikein nyt meni, oot sä valmis? Olen. Hyvä. Sä voit ottaa sitä, paitsi siinä menee sen verran aikaa, niin ihan meikäläisen piikkiin vaan chippaset, katso pullon kiniin pöytään ja rupeat lotuamaan sitä, niin saat ajan menee mukavasti. Selvä. Tossa on puhelin sulle. Tästä tulee tarina. Niin. Mun sammakko on delannut. Pidä sisällä. Älä mitenkään anna ilmasta, että sä oot järkähtämätön kaifari. Oho. Sä aiot ruveta varmaan reagoimaan nyt jo, mut pitelepäs sisällä vaan! Noin, mä lähden ja soitellaan. Ciao, kato. Ciao. No ciao saa sanoa kyllä. Ritu, hei. Tuu tänne. No ciao, hei, tiiätsä? Onks nimetön? Tare täs moi! Mä oon nyt täällä, nyt saat ruveta Mitä hei? Ei mut hei, siis se sammakko delas hei! Sunhan piti speedaa! Ei ele. Saablarin hyönät, ne vaan... Yksinäisten sydänten seksuaaliviritteinen kontaktikanava on auki. Kato Tare, moi. Ciao nimetön kato. Ciao.
Mähän arvasin, että et sä voi jättää kaveria pulaan. En mä voi. Tää on upeeta, sähän spiinaat sittenkin, kato. Mä spiinaasin. Se oli vaan skoi, että nauratte mun traagiselle tarinalle, kuule. Hienoa, frendi. Otat sä giniin, mä voin pistää kokonaisen pullon sulle. Vetäset mun piikkiin, kato. Ota. Sitä paitsi, mulla on sun hima-osoite, tiedät sä, nyt tulee kova juttu, ei tarvi reagoida, saa reagoida jos haluaa, mutta ei oo pakko, mutta jos ihan välttämättä ei voi pitää sit sisällään, niin saa pistää pienen reaktion ihan vanhaa kunnon malliin tässä käsituntuma etäisyydellä. Mä oon kirjoittanut kirjasen. Taren vaikutusreaktio-opas. Mä voin pistää sen sulle himaa. Sit on muuten saatavissa nyt ihan katsojille kerrottakoon lähimmästä kirjakaupasta. Taren vaikutusreaktio-opas, vain 99. Joo. Niin. Ei mitään reaktio. Soitellaan, ciao. Mä paan sulle ihan ilmaisiksi 3 moroa tähän päälle. Moro, moro ja moro. Onko se Ritu ihan totta, että sä oot mulle spatskuna? Sehän on hauskaa, tiedät sä, katot saupäin. Menemme seuraavaan vieraaseen. Seuraava. Minä on Tollo Peloto, aivan älyttömän hyvä keksimään ihan mitä vaan ite on. Minä tämä henkilö ihan mahoton paiskaamaan kuule kaikenlaisia ilma loppuu, kun on niin mahoton. Tämähän on patenttitoimisto, ei kookki. Joo. Minä sanon, vaikka sinua olisi täytynyt sanoa, että tämä on patenttitoimisto. Minähän se sanoin, niin. Pitäisikö tuolle pyytää tuollekin jo patentti ihan tuosta vaan napsauttamalla. Sillä että naps, nyt tuli patentti, ei tarvitse vielä. Kuule. Mulla on täällä hirviä hyviä patentteja. Mä oon ite ihan kirjoittanut, näkö? Mahtavasti oon ite ruuvannut kuule paperille. Täällä lukee muun muassa semmonen, että jos panis kissan selkään liimaa, ite menisi istumaan päälle, niin oisko kissa-ihminen jo itekin vähän? Jo hetkinen vaan. Justiinsa, minäpä oottelen hetkisen, kun sinä menet sinne, niin minä jään tähän oottelemaan ja kattelen samalla paperista, mitä minä oon keksinyt ihan ite. Muutamanlaisia ihania patentteja. Voi että mikä mies tuli. Päivää! Minä oon Tollo Peloto ihan mahdoton keksimään mitään vaan. Tämä on rannerengas, ei tarvitse pelätä, ei mulla murtumia ole, ei mulla on murtumia. Onko sulla aivoissa murtumia, onko? Jos on, niin kuule syö liimapurkki, niin ne tuupiutuu kiinni itsestään. Ihan itsestään mennä, niin tolle patentti pitää saada, tommoselle ajatukselle ehdottomasti pitää saada patentti. Sitten mulla on toinen täällä, kuule. Jos kääntäis kelloa 3 vuotta taaksepäin, niin loppusko tuo lamaan perkele? Loppusko tuo? Kyllä varmaan. Ajattelepa itsestä asiaa omalle kohdalle. Kuule, sinä siellä päässä, minä täällä päässä. Me molemmat jossakin päässä. Together strong. Vai miten, joku tämmönen biisi tuli mieleen, mulla putkatti. Sillekin vois patentin muuten pyytää ihan samalla nyt kun on täällä. Minä vaan käymässä olen, minä täällä. Olen minä semmonen velikulta olen. Mä olen äiti mussukka loppujen lopuksi, vaikka on minä mieskin kuulema. Sanovat mulle saunassa aina niin. Kuule, jos saunan lauteelle vetäis valmiiksi tervaa, niin ei tarvitse ikinä lähteä enää pois sieltä. Pannaanko patentti? Anna mulle patentti tuolle asialle ja anna sinä. Eihän minä tarvi sitä, vaikka minähän se pyysin kyllä. Asiathan ne riitelee, eikä miehet. Niin, asiat riitelee. Ei miehillä ole mitään mussukoilla keskenään mitään kellään sanomista mulle sulle. Kello on 6. Mitä helvettiä? Pukkas paussin päälle. Nyt ne menee pois molemmat oikein. Hyvin lähit kuule tuosta tuolista. Sinne vois patenttia. Ota itelle patentti tuolle lähölle. Se oli älyttömän hyvin otettu. Sinä otit sen. Eihän minä lähtenyt vielä mihinkään. Joo. Älä viitti. Ihan totta. Toi oli kyllä hieno kuulla. Kuule, mä lopettelen. Noniin, hei hei. Päivää. Päivää. Te tulitte sen ilmoituksen perusteella. Juu, kyllä. Kyllä. No, onkos teillä